Ja siinä on sekarit, johtaja Uuno Turhapuron kunniaksi. Mitä? Jokossa on se paljon puhuttu johtaja Uuno Turhapuro syntynyt. No ei vielä, mutta niin pitkällä jo ollaan, että just rupee eukkoa ehtimään. No siitähän se on hyvä aloittaa. Mistä oot aikonut eukon löytää? No ne on keksinyt semmoista, että kun antaa henkilötietot tietokonefirmalle, niin sieltä tulee montakin ehdokasta. Niin? Ja huomenna tulee ensimmäiset. Niin että huomisiltana on jo johtaja Uuno Turhapuro työ alla. On sattuvasti sanottu, että poika on työn alla. Joo. Niin ja sitä sanotaan, että tuo ihmisen tekeminen on niin vaikeaa, mutta kuitenkin se on niin helppoa, että sitä voi tehdä ihan sänkyssä pitkällä. Vieläpä pilkko pimeässä. Niin, että kun huomenna tulee ne ensimmäiset ehdokkaat, niin voisitteko tulla arvostelutuomareiksi? Että saatais heti eka kerralla sopiva äiti johtaja Uuno Turhapurolle. Totta kai myö tullaan. Kuule, minä kun on poikamies, niin ei niistä ylimääräisistä liikenisi mulle eukko. No mikä ettei? Toisaalta ei siihen ihmisen tekemiseen aina naista tarvita. Minäkin on tehnyt ihan paljon enemmän ihmistä kuin minun äiti. Hyvin se on mahdollista. No äiti teki ensimmäiset 3 kiloa ja minä oon itse tehnyt ne 90 kiloa siihen päälle.